Jatketaan pikkuhyppelyitä. Hyppelyrata. 4 erilaista tehtävää. Helppoja ja nopeita kontaktia. Alkaa aita hypyillä. Voi valita joko ilman välihyppyä tai välihypyn kanssa. Hyvä. Kiitos, että yksi teki välihypyn kanssakin. Ja seuraavaksi aitahyppelyt. Nyt tulee kaikilla välihyppy sivuun. Aidan yli välihyppy sivuun. Nilkat saa eri lailla liikettä. Hyvä. Ja koko aika helppo, nopea kontakti. Kahdella jalalla. Hyvä. Seuraavaksi kinkat. Suunnataan eteenpäin. Tötsien väli 6 tohvelia. Hyvä. Ja toinen kierros, toinen jalka. Hyvä. Kinkat koko jalalla. Hyvin rullaten. Pikkusen pyöräyttäen kantapää pakaran kautta. Hyvä. Ja viimeisessä vaiheessa kylki edessä lähdetään hyppimään aitoja sivulta sivulla ja taas voi valita ilman välihyppyä vai välihypyn kanssa. Tehkää joku välihypyn kanssakin. Hyvä, siinä oli ilman välihyppyä. Ja siinäkin viimeiselle jää välihypyn kanssa tehtävä sitten. Noin. Hyvä, ensimmäinen kierros täynnä. Eli toinen kierros, sama rata, vähän lisää haastetta. Aidat. Korkeus kasvaa pikkuhiljalleen, joko ilman välihyppyä tai välihypyn kanssa. Ja voi mennä. Edelleen helppo, nopea kontakti. Ilman kenkiä, jalkaterät. Nilkka vahvistuu. Nilkan seutu, jalkaterän pienet lihakset. Hyvä. Vihreät aidat nyt kylki edellä, eli naama tähän suuntaan. Ja välihyppy tulee joko eteen tai taakse. Hyvä. Hyvä. Ja seuraavaksi yhdellä jalalla pujottelu. Nilkka saa korkeushyppääjälle tarvittavia vääntöjä, kääntöjä, valmiuksia ponnistaa korkealle. Eli reilusti tulee sivuaskelia. Yksi jalka käytössä. Hyvä, ja tehdään molemmin jaloin tietysti. Hyvä, ja viimeisenä sama kuin ekalla kierroksella, mutta haasteena tehdään sama yhdellä jalalla. Joko ilman välihyppyä tai välihypyn kanssa. Hyvä. Ja toinen jalka, sama liike. Hyvä. Se on siinä.